出店。Mä tarvin levyyn Albumissa on se, albumin arvostelussa olisi tuota Iso-Britanniasta uusi bändi, Bronker Empire. Levyn nimi on Before the Wall ja oma kustannen levy. Digitaalisesti julkaistu 14. tuosta lokakuuta. Ja tuota, albumin alussa on biisi Prelude, on kaikki semmoista teutonista poppaneita. Sitten mutkin potku, riffit ovat kultaa ja kertosalkeet on helvetin tarttuvia ja erottui todella joukosta. Broken Empire on kyllä asettanut rima niin kuin aika korkealle modernissa metallissa. Otsikkokappale sitten on iskevällä groovella välittömästi otettu, ja hurjempi ja raskaampi instrumentaari, kipinöitä tällä levyllä on. Sen jälkeen se on Velezion, siinä on aika rouheet rummut ja riffit. Murinalaulu on yksi ehkä raskaammalla ja ilkeämmällä kuulostavista kappaleista. Ennen kuin One Last Time katkotaan niin kitarrytmiä voi pokas, mutta semmoinen puhas laulu leikkaa vahvasti läpi. Ja jokainen kappale yhtä tarttuva kuin toinenkin. Se on varmaan Broken Emperorin tärkein myyntivaltti. Se pakottaa niin kuin mielen pysähtymään näihin biiseihin. Itse asiassa tämä on enemmän tätä kuuntelee Before Wallsissa, sitä paremmalta tämä kuulostaa. Sillä on välitön vaikutus. Insanity, It's Reality, päätä räjäyttävät riffit ja ura todistaa sen siinä myös semmoiset jännejä erilaisia musiikillisia kerroksia kuuntelun aikana. Albumin ensimmäisenä on semmoinen räjähysmäistä, eikä mielipuolen muutu sitten puoliskollakaan. Broken Emperor näyttää edelleen siltä, että heidän väitteensä, että heitä sanotaan, että on kuumin uusi metallibändi, on oikeanmukainen ja uskottava. Breaking for the Chains on kiihkeä ja energinen, jossa on voimakkaat sanotukset. Myös VR:n melodin voima on kova. Hollow Ground on päätä räjättävä groove ja Blamein on taas sitten semmoinen hyvinkin elokuvamainen soundtrack-biisi. Todella raskas, mutta hyvä levy. Kaiken hyvä on tietysti loputtava. Broken Emperorin viimeinen biisi lopettaa niin kuin vaikuttavalla tavalla. All and Proctol esittelee semmoisia sydämellisiä melodioita ja kiihkeää sitten semmoista intensiivistä puhetta, joka näyttää olevan kuin näytelmästä Charlie Chaplinin suuri diktaattori. Webra Recordin tarjoaa kyllä semmoista irrellistä uhkaavaa epätoivoa ja yhden albumin kohottamista kertosäkeet on helvetin hienon. Niin kuin kappalen määräkin on oikeastaan, ei ole paha. Lähettään tästä, että Prelude, Discuise, Before the Wall, Valection, One Last Time, Insanity is Reality, Brain the War Chains, Martin Elve, Hollow Ground, Bleed, Anto Proctor ja viimeinen The Record. Siinäpä ne on kaikki. Tosi hyvä modernista metallia. Kieltämättä sanoisin, että on kuunneltava, todellakin kuunneltava. Suosittelen kaikille kuuntelijoille. Yllätyksellinen kova levy, Broken Emperor. Before the Fall on levyn nimi. Eli Before the Fall on tämä levy ja bändi, Broken Emperor bändi. Tästä tulette kuulemaan, voin sanoa. Tämä on todella laadukas levy. Onko tämä sitten metallia semmoista vai mitä sitä sanon? Mutta itse sanon, että pidän tästä ja örinää ja kaikkia sopivasti, että helkutin hyviä sooloja ja riffejä ja rummut. Eli minä annan kyllä tälle levylle, että 4/5. Nyt kyllä jysähti oikein hienosti. Tässä tämä olisi
Broker Empire Before the Wall. Tämä toimii todellakin hyvin. 4/5, ei muuta sanottavaa.